Ja brasilialaisen mustavyö, eli täytyy sanoa, että niin kollegahan siellä sitten astelee. 26-vuotias ukrainalainen ja mikä on sisääntulobiisi? Roy Jonesia. Kyllä. Jos ei DMX:ää saa, niin kyllä tämäkin kelpaa. Ukrainahan on kuitenkin kamppailuurheilun suurmaa, kovatasoinen painimaa, todella kovatasoinen potkunyrkkeily- ja tainyrkkeilymaa. Ja myös vapauttelu, amatööri. Niin, ja myös ammattilaisissa, mutta olympianyrkkeilystä, ammattinyrkkeilyyn. Yksi kaikkien aikojen parhaista raskassarjalaisista cruiserweights, Oleksandr Usyk esimerkiksi, tai Vasili Lomachenko. No Vasili Lomachenko, kaksinkertainen olympiakultamitalisti, niin hänellä on lievää ulkonäkökaimaa tälle Artemille, että hyvin samannäköinen herrasmies. I feel. I very feel. Mutta se on Usyk. Aiku joo, niin. Mut samaa jengiä. Kyllä. Ja lantio liikkuu, näytetään, että liikkuvuutta on ja ottaa kyllä yleisöä haltuun. Mutta se, että ei kyllä voi sanoa, että ei hänelle vastustakaan kyllä sitten mikään tylsä kaveri ole, että sinnehän tulee kyllä monella nimellä tunnettu ja monessa liemessä keitetty Hamaa Daraa, että onko tämä sellainen ottelu, että missä ei saa räpäyttää silmiä tai vai mitä pitää seurata sitten silmä kovana koko otteluajan, että kyllä minä sanon, että varmaan tässä ottelussa tullaan käymään joka ikinen milli läpi tuota häkkiä ja mahdollisesti jopa häkin seinämiäkin pitkin, että nyt on luvassa kaikenlaista mielenkiintoista ja varmaan osa semmoisia tekniikoita, millä ei ole vielä nimeäkään keksitty. Siitä ukrainalainen saa vielä hammassuojat suuhun ja huikat vettä. Varsin roteva rakenteinen on ukrainalainen, että vaikka hän pituudessa selkeästi jää Hamalle ja ulottuvuudessa, niin erittäin lihaksikas ja tommonen urheilullinen ja reipas henkinen. Voisi veikata, että hänellä kamppailu-urheilutaustaa on erittäin monipuolisesti, että on muitakin matseja kuin näitä vaparimatseja. Kyllä. Ja niin nämä monesti ovat, että tulee sitten Ukrainasta mistä tahansa, niin ilmoitetaan se rekordi, mikä sattuu olemaan. Mutta se... Totta kai poroaiseen oktagonin häkkiin tarvitaan myös kaveri 28-vuotias, pituutta 182 senttiä. Yli 20 ammattilaisottelua on takana ja edustaa Turun Finfighters-kymiä. Punaiseen kulmaan, Red Corner! Hyvät naiset ja herrat, ladies and gentlemen, Hamaa Dara! Niin oli sanomassa, että varmasti se rekordi, mikä meille on ilmoitettu, niin se kertoo sen yhden tarinan, mutta se, että se rekordi, mitä ei ole ilmoitettu, että kuinka monta sambo kautta muuta ottelua siellä taustalla on, että niitäkin varmasti useampia on. Hamaa Dara on ehkä yksi suomalaisen vapaa-ottelun sympaattisimmista hahmoista. Harvoin kuullut kenenkään sanoneen Hamasta mitään pahaa. Seurannut hänen uraansa amatööri ihan alkumetreiltä ja joskus sattunut olemaan Haman kulmassa, kun sille ei ollut coacheja mukana ulkomailla. Ja näkee sitten Hamaa treeneissä tai kisoissa tai missä vaan, niin aina oikein positiivinen ja hauska hahmo. Ja ehkä edustaa semmoisia arvoja, eläinaktivisti ja vannoutunut, taitaa olla ihan kasvissyöjäkin ja tällainen, mitkä ei yleensä ole näiden perusvapaa-ottelijoiden semmoisia edustamia arvoja. Kyllä. Ja mitä Hamaan tulee, niin minä olen myös Hamaan ihan ensimmäisiä otteluita ollut seuraamassa ja niitä jopa kuuluttamassa silloin, kun Hama otteli toki salanimen suojissa kahteenkin eri otteeseen Oulussa. Että hänhän voidaan sanoa, että hän on tietyllä tavalla myös oululaisille hyvinkin tuttu ottelija. Ja tutusta voidaan sanoa, että kaveri on myös niinku turvallinen, mutta se mitä hän myös on, niin hän on kyllä todella kekseliä. Tässä ottelussa saatetaan nähdä kyllä mitä tahansa. Hama on parhaimmillaan arvaamaton myös ihan itselleen, että ei välttämättä aina ole miettinyt mitä tekee, että heittäytyy tilanteihin poikkeuksellisen rohkeasti
välinpitämättömästi. Kyllä. Ja sit sattuu ja mitä sattuu. Kyllä, ja kertoo myös siitä, että kuinka rohkea kaveri ja ennakkoluuloton kaveri on. Että hänhän on myös otellut Teo Kolemasta vastaan vapaa-ottelussa ammattilaissäännöillä täyden ajaa. Korventausta vastaan otteli hänen omassa lajissaan ja kaikkea muuta. Ja nyt hän on tällä kertaa ottelemassa omassa lajissaan oman painoista kaveria vastaan. Niin voidaanko sanoa, että Hamadaralla oli sitten tietyllä lailla jonkinlainen etulyöntiasema tässä, kun hän taistelee oman painoista vastustajan vastaan hänen omassa Ja lajissaan. häkkätuomarina Timo Anttila. Kohta se nähdään. Ja ovi menee kiinni. Timo Anttila ottaa ottelet vielä keskelle, antaa viimeiset ohjeet. Luvassaan 3-5 minuutin erää. 65,8 kiloa miesten höyhensarja on painoluokka. Ottelijat valmiina omissa kulmissaan ja tästä tulee lähtökäsky. Ja siellä ei hanskoja kosketa yhteen, että on sitä ilmeisesti jo ihan tarpeeksi tutuksi tullut. Kun... Toki he siinä tuomarin ohjeiden Niin, kyllä. yhteydessä ihan asiallisesti kättelivät, että ei siinä mitään. Ukrainalainen vasenkätinen, nyt myös Hama ottelee vasenkätisen. Hamahan vaihtelee puolia. Ja sieltä lähdettiin aika mielenkiintoisella alustuksella. Se tuli spinning backfist, josta siirryttiin sitten tuohon alasvientitilanteeseen. Ja mitä tuli siihen tuttavuuteen sanomaan, että kyllähän kaverit myös ihan ystävällismielisesti eidettäin siellä Hole in One baarissa pressitilaisuudessa keskenään istuivat. Ja siinä yritti lähteä sitten, oliko käsivarsiheittoa vai mitä lähti sitten ukrainalainen yrittämään. Se ei ihan niin kuin lähtenyt, mutta sitten ei kuitenkaan halua luopua tuossa ja yritti vielä kertaalleen vähän ikään kuin lonkan yli kaveria heittää, mutta päätyi sitten, että ehkä se on turvallisempi vaan ajaa tähän kaveriin kiinni ja lähteä siitä sitten hakemaan, että oliko vähän tämmöinen lateral droppi, mikä sitten päätyi siihen, että päädyttiin taas tänne jo useaan otteeseen tälle iltaan nähdytty halfguardi-positio. Tai miten Jami Kuparinen sanoi, siihen puolivartioon. Siitä kuitenkin pääsi Hamadara lipsauttamaan itsensä jo, taitaa olla ihan mountissa. Eli istuu tuossa ukrainalaisen vatsan päällä. Ukraina lähtee siitä siltaa toiseen suuntaan. Kääntää selän, Hama siellä selän puolella. Nyt kun ottelijat on vielä ihan kuivana ja ei ole yhtään hikeä auttamassa, niin tää on kyllä paha paikka. Varsinkin Hamadaran kanssa, jolla hänellä on useampia lopetusvoittoja selästä kuristamalla. Mutta ei lähde ihan aktiivisesti ainakaan sitä kuristusta kaivelemaan. Siellä enemmänkin pyrkii eristämään sitä kaverin kättä ja sitten toisella kädellä vapaalla kädellä sitten lyömään. Vai onko siellä nyt pyrkimys tuoda paine tuonne niskaan ja saada sitten kaveria vähän tuohon köllättämään, että pääsee sitten niin sanotusti flättäämään. Eli mikä nyt suomenkielinen termi on litistämään ja lätistämään, että paremmin siellä selässä pysyisi. Mutta Hamahan on valunut aika nopeastikin tuonne aika korkealle lapojen päälle. Nyt pikkuhiljaa sieltä ehkä vähän valuu tai tuleekin takas tonne vyötärölle päin toi Haman jalkaote, mutta ukrainalainen sieltä vaan taiteilee ja yrittää hyökätä jalkaan. Mielenkiintoinen ratkaisu, mutta pystyy sieltä tullaan. Ja ukrainalainen mustavyön BJ-kaveri niin luovasti niitä jalkoja haki, mutta sieltä tuli takapotku ja sivupotku, eli kyllä siellä muitakin muuveja on kuin jujutsu-muuveja. Kyllä, ja sitten tavallaan tuommoinen tosi pitkältä matkalta lähtevä takakäden suora. Ja nyt lähdettiin taas, että vähän hämättiin tuolla pyörähdyslyönnillä ja lyötiin kyllä takakäsi sitten perään. Ja sitten tulee legendaarista overhand rightia, eli Sepän kisääli erikoista tuolla korkealla ja pitkällä kaarella. Pyritään pamauttamaan sitä kaveria ton kotelon suuntaan. Taitaa kuitenkin olla vasen, kun vähän vasenkätisenä ottelee, mutta sama se takimainen käsi kuitenkin. Kyllä. Hama aika maltilla konservatiivisesti liikkuu pois tilanteesta ja varoo, ettei tule kaadetuksi. Nyt tulee kaadetuksi, mutta heti hyökkää siihen giljotiiniin. Kyllä. Siellä on pitkä käsi ja sopivan semmoinen käärmemäinen liukas liike, niin siellä kyllä yleensä saadaan. Niska kyllä näkyy sen verran ainakin tästä kuvakulmasta, että
mahtaako tuosta tulla, ja sitten kun kaveri pääsee jo ohittamaan, niin turhaa sitä enää hakea. Ja sitten pääsee taas sitten Ukrainalle vuorostaan tuohon päälle painimaan, mutta ei kyllä hirvittävän pitkäksi aikaa, että no selän puolelle jäätiin, mutta tässä tämä scramble-tilanne, eli tällainen hässäkkätilanne vielä jatkuu, ja onko nyt sitten sellainen tilanne, että se on Hama, joka on siinä puolustamassa mahdollista lopetusuhkaa tuon suora käsilukon osaa. Tämä on nyt ollut semmoinen päivän teema, että selästä suoraan käsilukkoon tai triangeliin, ja siinähän sitä haettiin Hamasen ekan yrityksen selvittää, mutta hyvin samalla lailla jatketaan, ja sitten Hama päätyy alle mount-positioon ja Ukraina on siinä päällä, ja Ukraina lähtee lyömään, Hama lähtee saman tien kun tulee tilaa, pyrkii kääntämään, mutta Kyllä, mutta hienosti pysyy tuossa päällä Ukrainalle kaveri, että häneltä tuskin, en rupeisi itse ensimmäisenä kysymään, että who give black belt, että mielestäni näyttää kyllä aika todella taitavaa jiu-jitsu-osaamista ainakin positioiden pitämisen ja niiden välillä siirtymisen osalta. Sanoisin, että Artem Budur, ukrainalainen, niin tekee matossa sen, että hän ei odota, mitä toinen tekee. Hän on ehkä askeleen edellä, kun tuntuu sille, että Hama lähtee rullaamaan tai muuttamaan positioon, niin hän ei taistele siitä, vaan menee mukana ja ottaa sen seuraavan position. Kyllä. Ja siihen meni ensimmäinen erä 5 minuuttia maaliin. Tuntui hirveän nopealle se erä. Kyllä, ja siinä nähtiin monenlaisia juttuja, mutta siis tavallaan itse tämmöisenä jiu-jitsu-playboyna, niin täytyy sanoa, että nautin erityisesti tuosta positioiden vaihtelusta tuosta todella pienellä liikkeellä, että niin kuin sanoit, että pystyy reagoimaan ja ennakoimaan sitä, että milloin se kaveri lähtee tekemään sen ison liikkon, jolloin hän ikään kuin vain hölläsi sitä painetta siinä ja antoi kaverin pyöriä siellä alla, jonka jälkeen toi taas se sitten paineen päälle ja kaveri kääntyi, mutta itse periaatteessa pysyy koko ajan samassa positiossa. Olihan viihdyttävä ensimmäinen erä. Ja laadukasta vapaa-ottelua siinä mielessä, että mitään hölmöilyä ei nähty. Vaikka tässäkin nähtiin hidastuksen pyörähdystekniikoita, niin ne ei ollut mitään kamikatse-tekniikoita. Se nyt sattui tulee siihen ja sitten siitä jatkettiin ihan kuin mitään ei olisi tapahtunutkaan. Ja tosiaan molemmin päin laadukasta painia. Kyllä. Ja olihan se yllättävä alustus sille alasviennille, että spinning back fististä siirrytään alasvientiin, niin outside the box. Toinen erä lähtee tästä liikkeelle. 5 minuuttia oteltu, 2 5 minuutin erää vielä jäljellä. Artem Budur lähtee painostamaan. Varmaan sai itseluottamusta tuosta ensimmäisen erän jälkimmäisestä puoliskosta, missä pystyy sitten painilla hieman dominoimaan. On vähän yllättynyt, että kuinka passiivisesti Hamadara ottelee. Antaa selkeästi aloitteet Ukrainan Artem Badurille ja Badur nyt sitten tulee painimaan ja Hama joutuu puolustamaan tässä painitilanteessa. Et oliko näin, että Hama oli sitä mieltä, että seuraavassa kaatoyrityksessä niin yrittää hakea lopetusta, mutta sitä paikkaa ei tullut ja nyt Badur tuolla selän puolella. On ja todella hyvin Badur yhdistelee tuossa kaatamista ja vahingon tuottamista ja monenlaista muuta, että siis todella kekseliäs kaveri, mutta ei kyllä jää sitten Hamakaan siinä sitten miettimään, että katsoo, että tässä on hyvä paikka ja hetkeksi liike loppui, niin päätti pari kertaa sinne kyynärpällä lyödä, mutta nyt sitten on taas tilanne edennyt siihen pisteeseen, että Hama seisoo siellä omin jaloin ja kaveri on kiivennyt tuonne niin kuin reppuselkään ja on tuossa selkäpositiossa ja sitten päädytään tuohon maton pintaan ja siinä sitten Artem Buduri jakelee aikansa niitä lyöntejä, mutta tilanne taas vaihtuu, että kyllä tässä jatkuvasti on tällaista niinkö, miten minä sen nyt sanoisin, että elävää liikettä ja eläväistä touhua. Ei missään nimessä tylsä ottelu. Nyt ollaan tosiaan niin päin, että Hamadara päällä suljetussa guardissa alla siis Artem Badur, ukrainaisottelija, minimoi siinä vahinkoja. Hama ei ainakaan lyömään kunnolla pääsee ja Badur nostaa jalat tosi tonne korkealle. Ja nyt on harvinaista herkkua, että täytyy sanoa, että Buduri pyrkii tekemään ikivanhaa tekniikkaa vanhoista kääröistä, joka nimeltä paskarautoja, mutta päätti sitten hakea sen edelleen uudestaan ja pyrkii sillä uudestaan aiheuttamaan. Että
nyt täytyy sanoa, että on kyllä sitten Puduri lukenut niin vanhoja kääröjä ja tekstejä, että tuota tekniikkaa en ole nähnyt sitten vuoden 2008. Mutta minun mielestäni niin hauska ja kekseliäs yritys. Ja koko ajan kiipeilee jaloilla, pyrkii hakemaan tuollaista niin pientä kulmaa. Hamallahan tuossa on työtä pitää itsensä niin sanotusti tuossa keskellä, ettei pääse kaveri kulmaamaan kummallekaan puolelle ja sieltä kautta rakentelemaan minkäänlaista lopetuspaikkaa. Ja koko ajan pyrkii hakemaan kättä sitten Puduri tuonne jalkojen väliin, että pyrkii sieltä sitten sviippaamaan. Tässä tapauksessa se sviippi olisi lähtenyt, se olisi päätynyt häkkiä vasten, mutta tilanne elää, kardio auki. Mitä tekee Hamadara? Nousee pystyyn ja haluaa jatkaa ottelua pystyssä. Vähän yllättävää. Tuossa Hama kuitenkin päällä ollessaan, niin olisi ehkä voinut enemmänkin vaikka lyödä tai pitää itsellään sitä tilannetta hallussa, antaa toisen vaikka olla matossa ja seisoo siinä päällä ja turvallisesti paukutella menemään. Mutta totta kai pystyy ottelussa nyt Hama vähän aktiivisemmin osuu ja ehkä alkaako Artem Budur väsymään eteenpäin tulemisen. Oi. Oli siinä ilmeisesti jonkinlainen syy, että se Hama halusi ottelu sinne pystyyn nostaa. Että siellä läpsähti kyllä jalkapöytä suoraan päähän, herran jestas sentään. Ja siellä tulee sitten istut vielä perille ja mahtaa olla nyt kyllä tilanne sellainen, että siinä tuomari katsoo ja tuomari kysyy, että onko kaikki Artem Budur taputtaa näin taputtamisen merkiksi, luovuttaa, tuomari ei sitä huomaa. Ja paha vekki on jossain. Herra jestas sentään. Herra jestas sentään, että no mitä me täällä tiedetään, mitä se ottelija itse suunnittelee, että turhaan me ruvetaan siinä vaiheessa miettimään, että aika erikoinen ratkaisu päättää nostaa sen ottelun pystyyn, jos siellä kerran oli ladattuna tuollainen töötti, niin antaa ottelija otella ja keskitymme me täällä vaan kommentoimaan. Pahan näköisesti on sitten Pudurilla auennut kasvot ja silmä ihan turvannut. Ja nyt niistelee, toivon mukaan ei hirveän kovaa. Erittäin paha jälki. Ja sieltä, ja katso alas, potkaise ylös. Niin sanottu vanhoin kikka, mitä löytyy ja tällä kertaa. Näissä hidastuksista näkyy lattiaan tai Artem Budurin mattoon taputtamista heti potkun jälkeen. Siinä juuri ennen potkua mähän sanoin, että Artem Budurin eteenpäin meneminen näyttää vähän väsyneelle ja saman tien Hama täräyttää yläpotkun oikealla jalalla suoraan vastapalloon. Siinä ei ollut kädet ollenkaan välissä, mutta Artem Budur pyyhkii veret naamaltaan ja sanoo, että ei mitään hätää. Kova jätkä. Olihan kyllä melko tymäkkä ylämummo niin sanotusti. Toivottavasti siinä ei sitten mitään pysyvämpää vahinkoa tullut silmän pohjalle tai mihinkään muuhun, mutta kyllä se aika tarkasti siihen poskipäähän läpsähti. Onni oli onnettomuudesta, mikäli oikein ehdin nähdä, niin osumakohta oli jalkapöytä eikä sääriluu, mutta tuolla kun se tulee rennosti ja salakavalasti, niin se riittää. Niin, ja se sanotaan, että osuma, mitä sä et näe, niin se on se kaikista pahin. Kyllä. Knockout-parin 9. ottelu, se tulee päätökseensä toisessa erässä ajassa 3.50. Luovutusvoitto. Voitto menee punaisen kulmaan. Red corner, Hamadara! Ja mikäli näitä bonuksia ollaan näistä tyrmäyksistä jakamassa, niin kyllä minä sanon, että viimeistä ottelua varten täytyy kyllä aika jokin erikoinen juttu sitten jommankumman ottelusta keksiä. 3.50 luovutusvoitto. Hama, onnittelut voitosta ja kommentit matsista. Kiitos. Oli kova äijä kyllä. Pori, promenadisali. Lähteekö se vähän ääntä hei? Nyt ei sitä ääntä lähtee. Ehkä mä
Haen Porin pormestariksi, äänestäkää mua. No arvaamaton. Täällä oli kuulemma joku bonus jaossa, niin ansaiksemme sen teidän mielestä? Kiitos kaiken Iräs, mun velipoika, kaikki jotka on tullut tukemaan. Mun valmentaja Timo Juhani, Miki Saaristo. Meillä oli vielä yksi. Bishiro Java, Kurti, Harbishi Kurti. Kiitos Pori.